Lyhyt, erittäin lyhyt oppitunti ihmisyydestä. Mitä on ihminen? Meidät ihmiset luokitellaan pienestä pitäen tittelin mukaan. Meille annetaan titteli jo vauva tuttiiästä lähtien. Meidän ammattimme sanelevat läpi meidän elämämme, keitä me mukamas olemme. Juuri päättyneet jalkapallon Euro 2020 kisan voitti Italia. Onnea, paras yleensä voittaa. Ja toivoisin myös, että ihminen voittaisi ihmisyyden. Tittelit, arvonimet, huit lepikkoon. Me emme ole, mitä teemme työksemme. Cellini, Italian kapteeni, on yksi esimerkki. Hän ei ole jalkapalloilija. Hän on ihminen. Näin. Tahdon tämän sanoa, tämän luokittelun, ihmisen, ihmisyyden luokittaminen on raaka teko. Siis aiheuttaa paljon kärsimystä myös. Me emme ole titteleitä, arvonimiä. Me olemme yksinkertaisesti ihmisiä. Timo K. Perttilä, ihminen.